Hyvää iltaa. Suomalaisen huippu-uinnin nykytila aiheuttaa tulevaisuuttakin silmällä pitäen huolta lajipiireissä. Pariisin olympia-altaassa nähdään vain kaksi suomalaista. Mukana ovat rintauimarit Matti Matson ja Iida Hulkko. Lontoon olympialaisissa vuonna 2012 suomalaisuimareita oli henkilökohtaisilla matkoilla mukana 7, Riossa 4 vuotta myöhemmin 6 ja Tokiossa vuonna 2021 5 uimaria, joten trendi on ollut laskeva. Suomen uintimaajoukkueen päävalmentaja Eetu Karvonen myöntää tilanteen olevan haastava. Kyllähän se laskeva trendi on ja totta kai siis tänne karsiutuminen on joka kerta kovempaa, että ne tiputtaa niitä urheilumääriä. Ja sitten uinti vaan on sellainen laji, että 4 vuoden välein tulee uudet maailmanennätykset, se taso nousee ja meidän pitää pysyä siinä mukana. Kyllä mulla on vahva luotto siihen, että sit siinä oikeassa hetkessä niin nuoretkin pystyy tekemään sen hyvän tasannoston. Ja tietysti mä elän sitä varten, että sieltä seuraavat nuoret nappais mun Suomen ennätykset pois ja laji menisi eteenpäin. MTV-urheilun tietojen mukaan keskeisin kysymys kuuluu, miten lajikulttuuri saataisiin yhtenäisemmäksi. Esimerkiksi seurat ja uimaliitto pitäisi saada puhaltamaan paremmin yhteen hiileen. Toisaalta myös kotimaiset eturivin tekijät olisi saatava entistä parempaan yhteistyöhön, ja se koskee yhtä lailla niin uimareita kuin heidän valmentajiaan. No, koko ajan sen kanssa tehdään töitä ja nimenomaan tuon yhtenäistämisen kautta, että seuroissahan meillä huippuinti tehdään niissä keskuksissa, missä reenataan, mutta siinäkin olisi joku yhtenäinen linja, että ainakin valmentajat yhdessä pohtii, että kuinka niistä urheilusta tehdään parempia. Ihan se terävin kärki on tällä hetkellä kapeampi kuin on ollut. Ja nyt niin kuin viimeisen vuoden aikana, 1,5 vuoden aikana, niin on ollut paljon enemmän vuoropuhelua valmentajien kesken ja jaetaan tietoa, yritetään löytää niitä ratkaisuja ja ei me niin tyhmiä ole, etteikö me nähtä sitä, että meillä on vähemmän urheilijoita kuin viime olympialaisissa ja muuta. Kyllä mun mielestä mennään koko ajan parempaan ja niin kuin sanoin, meillä on monta urheilijaa siinä yhden stepin päässä. Se, että pystytäänkö se steppi ottaa ja miten ne stepit otetaan, niin se onkin sitten semmoinen keskustelun paikka ja toivotaan, että 4 vuoden päästä ollaan vähän isommalla joukkueella.